Puolustusvoimien soittokuntien Miljats-kiertue lähtee käyntiin taas kesäkuussa. Kiertue on tänä vuonna laajempi kuin koskaan ja konsertteja järjestetään jopa 16 paikkakunnalla. Esiintyjinä soittokuntia ympäri Suomen, solisteinaan huippumuusikoita, kuten Iiro Rantala, Jukka Perko ja Elena Mindro. Kaikki konsertit ovat maksuttomia. Mukana myös Puolustusvoimien varusmiessoittokunnan showband solistinaan Suomisoulin kuningas Sami Saari. Tervetuloa koko perheen voimin nauttimaan kesäfiiliksestä ja hyvästä musiikista.